loppuviikossa ollaan. Tervetuloa VP:n pariin. Tää on ihan siis huikean jännittävä loppu. Tervetuloa siis VP Extran pariin. Sä et aina muista missä ollaan ja mitä tehdään. Mutta todellakin tervetuloa. Tänään me vilkaistaan VP Extrassa ihan parhaita paloja. Top 3 parhaita paloja kaikista päiväkirjahuoneen tapahtumista. Oliko sun nimi Elina? Oli, joo. Oli joo. Onneksi sä oot täällä. Se on niin kiva, kun sä oot siinä ohjelmassa, niin mun ei tarvitse niin paljon puhua, että mä voin vaan olla silittää mun tukkaa. Tää on aito tukka. Se on hieno. Ei ole lisäkkeitä. Tässä tuleekin ensimmäisenä top 3 kilarit. Kilarit. Top 3. Siellä 3. Terhi. Nyt niin antakaa mun olla! Antakaa mun olla täällä! Antakaa mun olla! Antakaa mun olla! Antakaa mun olla! Mulla on tulla synttärit ja mä haluan Paavo Pesusia, niin semmosia ilmapalloja ja sit mä haluan roikkuu lihakoukuissa. Mä haluan. Mutta antakaa mun olla! Siellä 2. Tamer. Sutunut Terhi, mutta sitten Terhi tulee minun naama eteen. Minä sanoin Terhille, älä huuta! Mutta sitten me selvitittiin se Terhi kanssa, nyt me ollaan hyvä kaveri. Mutta minä sitä mieltä, nainen ei huuta! Ei huuta miehelle! Nainen ei huuta, minä sanon, älä huuta! No, Siellä 1. Tanja. Et just taas tossa oli semmonen esimerkkitilanne siitä, että mun mielestä niinku ihan että niinku, jos mä oikeesti kelaa silleen, että jos mä yritän niinku pitää jotain juttuja silleen, niinku, että mä yritän pitää joku juttu on silleen oikeesti silleen hauska tai jotain, tai en mä tiedä. Musta se on silleen niinku perseestä. Ja mä oikeesti olla täällä just nyt tällä hetkellä kaikissa eli vaan saatana kamera oikeesti haiskaa siellä BB haiskaa oikeesti vaan mä oikeesti paljon kaikki tommonen, koska mulla on ulkomaailmassa frendejä, jotka kelaa, että mä oikeesti hauska. Mä oon siellä mäkistöissä ja mä oon siellä kassalla. Mä oon saatana hauska. Oikeesti, mä oikeesti, joo, hauska BB. Joo, mä ammun itteni. Tässä tulee vähän tyhmyyksiä, eli idiot, top 3. Ja minä. Ei et sinä, ne asukkaat. Idiots. Top 3. Siellä 3. Ben. Tosi otettu siitä, että se kehuu mua, että sen pisteen nousi ihan älyttömästi mun silmissä, okei. Mä oon tosi ylpeä itsestäni, mut sit kun sä sanoit, että mä niinku näytän ruotsalaiselta, niin mä oon tosi ylpeä itsestäni. Mä oon aina halunnut näyttää niinku ruotsalaiselta ja se on tosi siistiä, kun ruotsalaisilla on tukka aina niin hyvin, okei. Siellä 2. Sebastian. Minä osaan niinku puhua sellaisia kieliä, mitä minulla niinku minä en opiskellut ollenkaan. Minä opiskellut kyllä saksaa ja minä opiskellut ruotsia ja englantia, mutta minä puhun semmoisia kieliä, mitä minä en niinku opiskellut. Että se on niinku semmoinen, minä selitin niille, että se on niinku tämmöinen niinku armolahja Jumalalta, että saa semmoisia kieliä puhua, mitä ei osaa semmoista niinku enkelten kieltä tai sitten niinku vaikka viroa, vaikka ei opiskellut, että niinku alamos keomala tino klatti porukkaa se menee ole haide puolesta repettiin. Eikä ne niitä ymmärtäskään, kun se on sitä enkelten kieltä, eli siellä saksaa, eikä enkelten kieltä siellä saksaa, enkelten kieltä, vaan että mitä se on. Siellä 1. Annika. Hirveästi on tultu myös hölmöiltyä talossa ja siellä on vedetty aika paljon alkoholipitoisia juomia ja tästä tuleekin sitten top 3 jurrit. Jurrit. Top 3. Veera. Mä sanoin, että mä tänään vittisin enää vetää niitä jurreja, mutta musta tuntuu, että mä oon vielä kännissä viime yöstä, että mä en tuolla mitään välistä enää. Mulla on sedun nimi mun pakarasta tuolta. Siellä 2. Stefan. Amanda! Siellä 1. Minna. No mitä vittua? Mitä vittua sinä minusta haluat? Mitä vittua? Mitä vittua se Suvi mulle huutaa? Kaikki huutaa mulle. Mä olen kuuro! Sokea! Mitä vittua?
sehän oli tosi hauska. Mä en olekaan kattonut tätä ohjelmaa ollenkaan tänä kautena, niin oli kiva nähdä. Seuraavaksi katsotaan top 3 Ällötykset. Kaikkea ällöttävää on tapahtunut talossa ja tässä tulee 3 parasta. Ällötykset. Siellä 3. Salar. Sitten se satana, mä itse henkilökohtaisesti en pierasis edes koiran naamaa edes pierasis. Mä en koiran naamaa edes pierasis ja mä oon musta ihminen vai mikähän? Avaa toi ovi, niin mä menen satana sinne ja hakkaa sen vituu satana. En mä huoraa se iso nenä, mä lyön se lyttyy. Janikka. Huikea euro eksoottisena tanssijana ja mä saan kaikkia jänniä temppuja, esimerkiksi tän. Tiri. Tää jäänyt viime keikalta. Tähän muuta siellä on. Katsotaan. Saha. Siellä on vielä jotain. Ei kun pysy sä siellä alhaalla. Ja sieltä 1. Mega-ällötys Ben. Okei. Niin, sit seuraavaksi me lähdetään Minnan kanssa katsomaan Minnan parhaita paloja. No, Eikö vaan? PP Extra ja tässä katsotaan top 3 valitukset. Tää on extra. Tää tulee 7 illalla. Mitäs me sen Minnan kanssa katsotaan? Valitukset. Top 3. Kaikilta sijoilta löytyy valittajien valittaja Suvi. Paskana, niin sit mä en pääse kattoon Petrin keikkaa. Et mitä vittua oikeesti, miksi mua rankastaa? Mä saan koko ajan tätä paskaa niskaan, koska kaikki muut tekee täällä sääntörikkomuksia, niin mä saan koko ajan ton paskan niskaan. Mä en pääse Petriin. Mä haluun lähteä nyt sit vittuun täältä, et mua oikeesti tämmönen touhu, tää on musta ihan perseestä. Siinähän noita riitti, noita parhaita paloja päiväkirjahuoneesta. Nyt vaan kohti finaalia ja katsotaan, kuka voittaa Big Brotherin 2011. Sulta mä Annika haluaisin kysyä, että tapahtuuko sun ja Mikaelin välillä sit siellä peiton alla oikeesti mitään? Mä oon Vapulta kysynyt, että pitää tosi kinkeriä. Elina. Mä oon Elina. No mut sehän on hirveen kiva. Mut hei, ensi kauteen! Kyllä me ollaan puhuttu tuotannon kanssa, että sua ei enää nähdä Susanne ensi kaudella.